Euroviisut, ne on nyt takana. Cha-cha-cha huuma levis täältä Suomesta koko Eurooppaan, ympäri maailmaa. Spotifyssa globaalin listan top 10, niin... Tämä oli myös nyt todella hyvä osoitus siitä, että todellakin me voidaan se pärjätä suomenkielisellä biisillä. No miten meillä sit meni? Niin ihan selvät yleisö ykköspisteet. Ja Suomi sai yleisöääniä jokaisesta maasta. Ja sit Suomi sai 18 eri maasta täydet pisteet. Jos verrataan Loreen, niin Loreen ei saanut mistään täysiä yleisöpisteitä. Se ei kuitenkaan cool, että sit niin kun ruvetaan trashäämään niin sanotusti Loreen ja saa kritisoida tota niin kun viisujen raati-pisteytysjärjestelmää. Se on hyvä, että se herättää keskustelua. Ehkä kääriä ja kansa versus raati tekee jonkun muutoksen. Sillä tavalla olisi aika mielenkiintoinen jättää myös sellainen jälki. Mutta se, että suomalaiset otti kääriän vastaan täysin sankarina voittajana, niin se speaks volumes. The people's champion. Jättäkää kommentteihin kaikki teidän terveiset Käärijälle.